No niin, operaattorin tuloksia tältä aamulta. Eli mennään ensiksi vaikka Telian kimppuun. Q4 tulos aika lailla odotuksiin sekä tuloksen että kassavirran osalta. Palveluliikevaihto Telialla edelleenkin laskussa, joten tuloskasvu on täysin säästöjen varassa. Ja nyt ne säästöt realisoitu hyvin, miten yhtiö oli indikoinutkin Q4. Eli varsinkin Ruotsissa ja Baltian maissa Telia eteni hieman odotuksiin paremmin, kun taas sitten Suomi ja Norja oli lieviä pettymyksenä. Kokonaisuutena kuitenkin tuo neljännes oli aika lailla odotetunlainen. Osinko on hyvä, 245, markkinoidus oli 240, lievä nosto siihen, tai siis suhteessa odotuksiin. Ja sitten tuo 2020 ohjaus, eli kassavirta on Telian mukaan 10,5–11,5 miljardia Ruotsin kruunua, markkinoidus oli se 11,2, eli siihen rangeen me nyt osutaan. Kassavirta tulee alas viime vuodesta johtuen siitä, että se käyttöpääoman luoma parannuspotentiaali on pitkälti käytetty ja koska investoinnit ei laske ja tulos ei juurikaan kasva, niin kassavirta tulee alas ilman merkittäviä säästöjä. Teliassa siis iso kuva säilyy ennallaan. Elisa sitten myös täysin odotettu tulos, myös osinko odotettu ja myös 2020 ohjaus on se, mihin Elisassa ollaan totuttu, eli siinä ei mitään ihmeellisyyksiä. Matkaviestinnän kasvu on Elisalla niin ehkä lievä pettymys suhteessa meidän odotuksiin. Kasvu ei 1,5%, kun ajateltiin, että se voisi vähän piristyä sinne päälle 2% tuntuman. Se ainakin itsellä oli pieni pettymys. Sitä, mitä Elisassa nyt on vahvaa, niin on tuo asiakasmäärän kasvu, eli matkaviestinnän asiakasmäärän kasvu neljänneksen aikana 37 000 postpaid-asiakasta saatiin Suomessa lisää. Telia menetti vastaavan verran ja DNAkin jonkun verran nyt sitten neljänneksen aikana. Eli Elisassakin iso kuva säilyy ennallaan. Markkina on halukas maksaa yhtiöstä tavattoman korkeita kertoimia ja vaikuttaa siltä, että tämä rakennelma edelleenkin säilyy ennallaan.